Kokkolan tiikerit ja Antti Leppälä. Tämän viikon peli lähestyy, huomenna arkipeli. Pelataan kotipelillä, mutta Kalajoella Hurrikaania vastaan. Minkälaisia ajatuksia, kun ollaan vielä täällä vanhassa kotisalissa ottamassa jäähyväisiä päivää varten? No ei mitään ihmeempiä. Nyt on valmistauduttu niin hyvin, kun tähän peliin pystytään. Viime viikolla pikkasen kevyempi viikko. Raskaitten pelien jälkeen niin varmasti ollaan valmiita huomiseen koitukseen. Mitä mietteitä siitä, että peli pelataan tosiaan Kalajoella noin tunnin ajomatkan päästä tuolla vähän korkeammalla Suomessa? No en usko, että vaikuttaa ainakaan meidän peliin millään tavalla. No vastustaja on tuttu, sama mikä pelattiin viimeksi täällä kotisalissa, niin sama vastus Hurrikaani Loimaa. Mitä sä Olli Kuoksan joukkueesta olet mieltä? No viimeksi täällä syöttivät kovaa. Siihen täytyy pystyä vastaamaan, jos me halutaan kotipisteitä huomenna napsi. No, he oli aika vakuuttavia itse syöttöruodussa myöskin ja uusi keskari oli tullut mukaan ja miten sä luonehdit tätä joukkuetta, että se oli vahva esitys heiltä. No joo, syöttävät kovaa ja puolustavat hyvin ja taistelevat joka pallosta ja sitten vielä löytyy tulivoimaa hyökkäyksestäkin, että siinä kyllä täytyy itse onnistua, jos meinaa tosiaan voito ottaa. Miten teidän harjoitusviikko on sujunut? Teillä ei ollut pelejä nyt edellisen Hurrikaanin pelin jälkeen. No joo, kuten tuossa mainitsinkin, niin pikkasen kevyemmin otettiin viime viikkoa, että on nyt sitten paukkuja tällä viikolla taas, kun kaksi peliä pelaat. Millä voitto huomenna tulee? Te ette vielä voittanut Hurrikaania tällä kaudella ja nyt on kolmas. No syötetään niin kuin kauan paras peli, niin sillä se tulee. Onko sitä harjoiteltu nyt tässä? No ihan sanotaan, että sitä reenataan muutenkin ihan riittävästi. Että se ei ainakaan sitä reenaamisen määrästä jää kiinni. Kuka on tällä hetkellä parhaassa syöttökunnassa teidän porukasta? Taululla taitaa Erikoomalla olla parhaat lukemat, niin vastataan Erikoomaa. Erikoomaa. Kiitos Antti ja nähdään, ei Hollihassa, vaan Kalajoella huomenna. 18.30. Tehdään näin. Kiitos. Kiitos. Tiikereiden valmentaja Mikko Keskisipilä. Huomenna mennään taas tällä kertaa Kalajoella. Sä oot joskus Kalajoella pelannut. Minkälainen ajatus, kun sinne mennään kotipeliin? Näin, mukava mennä vähän erilaisiin olosuhteisiin. Toivottavasti saadaan porukkaa sieltä liikkeelle Kalajoen ja Himangan seudulta ja Ylivieskan seudulta. Et meillä kuitenkin aika paljon käy katsojia täällä Kokkolassakin maakunnasta, niin ihan mun mielestä mukava, että vie vähän pelejä muuallekin kuin Kokkolan välillä. Tuossa ja kyllähän tietysti tosiaan Kalajoella pari kautta taisin pelata ja sitten taas Himangalla tuli huomattavasti pidempikin pätkä pelattua tuossa 2000-luvun alussa. Et mukava palata sinne. Joo, tällä kertaa ei Liigasärkät ole vastassa, vaan ihan Hurrikaani Loimaa tulee taas Kokkolaan. On ihan hyvä tämmöinen revanssin paikka tuo edellisen kotiottelun jälkeen. Joo, kyllä. Tietysti ei siinä edellisessä kotipelissä niin ei ollut meillä hirveästi sanottua, että Hurrikaani pelasi erittäin vahvan pelin ja oikeastaan niin syöttövastaanotto hävittiin puhtaasti ja sittenhän se oli Hurrikaanin tasosta joukkuetta vastaan, niin eipä sitä sen jälkeen oikein peliä tullut, mutta huomenna uusi peli ja kyllä mä uskon, että me pistetään Hurrikaanin tiukille ja joutuvat varmasti huomenna kyllä tekemään enemmän töitä, jos meinaavat pinnat ottaa. Niin Hurrikaani pelasi tässä eilen, taisi pelata, ei ole eilen, mutta edellä pelasi viikonloppuna Tutoa vastaan. Päivät menee sekaisin, niin voittivat senkin puhtaasti 3-0. Et minkälainen tuo Olli Kuoksan joukkue on tällä hetkellä? Se on aika voitokas. No kovaa joukkuehan se on. Kyllä siellä on joka pelipaikalle on paljon hyviä miehiä ja mun mielestä ennen kaikkea leveä materiaali, että siellä on penkilläkin hyviä pelaajia, ovat jonkun verran pystynyt kierrättäänkin, vaikka muutamia loukkaantumisiakin välillä ollut tai jotain poissaoloja, niin ei ole hirveästi niiden peliin vaikuttanut. Että on varmasti yksi suurimpia ennakkosuosikkeja tämän vuoden sarjaan. Ja hyvin oli myöskin saatu paikattua tuo Niinikosken Niinivaaran loukkaantuminen. Hieno hankinta ja pelasi hyvin. Joo, siis on tähän sarjaan uusi kaveri, niin on kyllä kova tekijä. Ulottuvuus ainakin riittää näihin karkeloihin. No mikä ratkaisee huomenna sitten? 3-0 voittivat silloin Hurrikaani täällä, niin miten saadaan paukut, pisteet Kokkola? No vähän siihen syöttövastaanottoon viittasin tuossa, että kyllä meidän oma vastaanotto pitää saada napsun paremmaksi, mitä se oli Kokkolassa viimeksi. Ja toisaalta Hurrikaanin kaltaista hyvää hyökkäysjoukkuetta vastaan, niin pakko on pystyä meidän pikkusen murtaa sitä niiden vastaanottoa. Että vaikka se nyt on vähän samaa toistelemista, mutta kyllä se niin tulee huomenna tavallistakin suuremmassa roolissa mun mielestä olemaan se syöttövastaanotto. Mikä on tunnelma joukkuessa, kun olette saaneet vähän kotona reenata ja levätä?
Oikein hyvä tunnelma, joo. Ollaan saatu nyt reilu viikko tässä reenailla ihan rauhassa, niin ollaan huomenna valmiita kyllä. Toivotaan, että yleisö pääsee paikalle Kalajoelle kello 18.30. Muistatko sen paikan nimeä vielä paremmin? Mereenojan koulu. Hyvä. Muisti on edelleen tallessa. Joten nähdään siellä ja mestaruusliigaa parhaimmillaan. Kiitos. Kiitos.